Kiekkovantaan puolustaja Joel Pyykkönen lauantain edessä Suomen kapiottelu KV:ta vastaan vieraskaukalossa. Millä mieli sinne? No hyvillä fiiliksillä tietenkin, että pitkä kesän jälkeen tässä on ollut pannut hommiin, niin kiva joka kerta päästä pelaamaan. Ja vielä tuollainen peli, missä on ihan merkitystäkin niin kuin näinkin alkusyksystä, niin näytti päästä pelaamaan. No kerro vähän sun pre-seasonista, miten on otteet mennyt? No paranemaan päin, että tietenkin alussa vähän hakemista, mutta kyllä se tästä joka päivä ja joka peli ei vaihdolta kehittyy, että ihan tyytyväinen tähän mennessä. Millainen kesä sulla on takana? Mihin painotit kesäharjoittelussa? No tietenkin työn täyteen, töitä tehtiin koko kesä aika paljon, mutta siinä kyllä koin, että pysty kehittymään ja treenaamaankin ihan laadukkaasti, että nopeutta paljon tehtiin, että siinä mentiin pieni askeleita jo ihan eteenpäin, niin ihan tyytyväinen voi olla siihen menneeseen kesään. No harjoituskaudella tärkeää on, että peli kehittyy koko ajan joukkueella. Missä sä näet, että tällä hetkellä mennään? No on kehittynyt, joka päivähän se kehittyy, mutta kyllä meillä on vielä mun mielestä valtavasti matkaa siihen, mitä potentiaalia meiltä löytyy joukkueesta. Että joka päivä, että viime pelissä saatiin jo tulosta taululle, mikä oli hyvä asia. Että se on aina, että maaliteko ei ole ikinä helppoa, niin se oli mun mielestä positiivinen asia, että saatiin maaleja taululle. Kerro vähän siitä, että millainen fiilis tuolla kopissa on tässä kohtaa, kun se kausikin lähestyy päivä päivältä, viikko viikolta. No mun mielestä siellä on tosi hyvä fiilis, että siellä on paljon samanhenkisiä äijä ja jokainen kuitenkin uskaltaa olla oma itsensä siellä, niin se on semmoista tervettä meininkiä, että siellä ei tarvitse pelätä puhumista tai että voi puhua ihan mistä tahansa ja kenen kanssa tahansa, että siellä on kyllä tosi hyvä ilmapiiri tällä hetkellä. Mitkä on ne teesit, millä huomenna KV:ta vastaan otetaan voitto ja mennään 8 joukkoon Suomen kapissa? No mun mielestä tosta edellisestä pelistä ihan hyvä jatkaa, että nolla meni omiin, niin siitä pidetään kiinni, että huomennakin menisi nolla omiin, että silloin ollaan vahvoilla, kun puolustetaan hyvin joukkoina ja käytetään meidän nopeutta, mikä on mun mielestä yksi meidän suurimmista vahvuuksista. Luistellaan paljon, niin uskon, että sitä kautta tulee ne paikat ja maalit ja voitotasottelu. Kiitos. Kiitos.